Dodi, innostuttiin vielä yöllä liikehtimään Pallastunturilla Taivaskerolle, korkeutta 809 metriä. Kiitettävät on näkymät. Tuolla kaukaisuudessa, ellei sumo olisi ihan näin pahasti tuolla, niin erottaisi vielä Norjankin puolelta tuntureilta. Suunnilleen jokainen huipulla kävijä on kasannut tänne oman kumpunsa muistoksi. Ja Eetu patsastelee maisemaa. Tuolta suunnasta me tultiin. Näkyy tuota peltoaukeaa. Siellä me ajettiin autolla, tästä ei ihan näe sitä hotellia, josta lähdettiin ylöspäin kiipeämään. Joo, kello on 12:30 tosiaan, kun tätä kuvataan. Ja komiat on näkymät. Ihan yhtä hyviltä ne ei näy kameran kautta. Onko Eetulla vielä tuumattavaa? Ei oo mitään. Tällainen reissu. Seuraavaksi sitten alas vielä. Kivaa patikkaa.